No niin, tervepä terve arvon katselijat, se on Tikru 2 tässä ja joo, aloitellaan toista vlogautusta tähän kehiin, mun pitää vaan pikkasen puhelimesta katsoa kelloa, pitää laittaa puita uuniin, kun tää on niin perhanan kylmä. Ja itseasiassa lunta heräsin aamulla kello 12 ja kattelin pihalle, niin siellä tällainen pieni valkea peite oli jo, että herranjumala, lokakuussa vasta puolisvälis suunnilleen ja nyt jo lunta. Kuten varmasti kaikki aina näkee jo tuosta otsikosta, eli mikä on aiheena, niin mä en ihan vielä tiedä, miten mä tämän muotoilen, mutta mä uskon, että tarkoitus on lähinnä puhua siitä, että minkä takia TV-sarjat on niin loistavia. Ja nimenomaan verrattuna varsinkin elokuviin ja myös ehkä peleihinkin verrattuna. Kirjat nyt tavallaan on kans yksi sellainen tarinan kertomismuoto, mutta mä en ihan tiedä. Kyllähän sen tavallaan siitä voisi puhua, mutta mä en tiedä, onko se ihan kuitenkaan niin kuin ihan samoilla linjoilla, mutta siis mä oon todella iso TV-sarjojen fani ja katson todella paljon TV-sarjoja verrattuna elokuviin. Ja mun mielestä TV-sarjat on vaan yksinkertaisesti parempia. Ja siellä on itse asiassa aika monta eri syytä, ja siis tää todellakin on ihan, jos näin tavallaan näen, aina on niinku mielipideasioita, niinku edellinenkin vlogi, mutta mä uskon, että siinä oli enemmän sellaista, niinku, miten se nyt sanois, yleismaailmallista totuutta, jos nyt näin voi sanoa. Mutta tää on siis ihan puhtaasti meikäläisen mielipide. Eli jos olette eri mieltä, mä mielelläni niistä luen, eli pistäkää kommentteihin. Ja hyvin perusteltuja tietysti mielellään, mutta jos ei jaksa perustellut, niin saa laittaa ihan omaa mielipidettä muutenkin, mutta tää on siis ihan puhtaasti mun oma mielipide. Että mistä sitä lähtis liikkeelle? No mä oon tässä oppinut silleen itteeni vähän tuntemaan, että minkälaisesta mä tykkään niin kun peleissä ja elokuvissa ja TV-sarjoissa. Että mikä mulle on tärkein asia niissä, siis jos puhutaan niin kun, niin, no joo. Mikä niissä on tärkeintä? Ja siis mä oon oppinut sen huomaamaan itsessäni, että mulle tärkeintä on hahmot. Eli siis, jos joutuisi tekemään sellaisen valinnan, nää ei missään nimessä ole toisiaan poissulkevia asioita. Hyvä tarina, huonot hahmot, vai hyvät hahmot, huono tarina. Niin mä otan mieluummin sen hyvät hahmot, huono tarina, koska mulle henkilökohtaisesti hyvät hahmot on se, mistä lähdetään niin kuin liikkeelle ja mikä niin kuin saa mut tykkäämään jostain niin kuin sarjasta tai pelistä. Siis mä en ole niin hirveen, niin kuin, siis totta kai hyvä tarina. Siis niin kuin just mä äsken sanoin, niin nää ei ole mitenkään toisiaan poissulkevia asioita. Mut siis mulle jotenkin niin kuin hahmot on kaiken A ja O. Ja siitä kun lähdetään miettimään, niin TV-sarjat aika usein nimenomaan hahmot on niissä pääosassa. Eli kun verrataan esimerkiksi elokuviin, niin elokuvissa on tavallaan se juoni, puolitoista tuntia juoni, joka tavallaan on kuitenkin siinä se pääjuttu. Eli siinä ei pysty hahmoihin pääsemään niin hyvin sisälle, samastumaan mahdollisesti, oppia niistä pitämään niin hyvin kuin TV-sarjassa. Koska sulla on vaan se yksinkertaisesti rajattu aika siinä. Se siinä on yksi niin kuin, ihan niin kuin yksinkertainen tekijä, minkä takia elokuvissa ei pystytä niin hyviä hahmoja mun mielestä tekemään. Ja sitten kun vertaa taas TV-sarjoihin, sulla on todennäköisesti monta tuotantokautta, jossa sä pystyt rakentamaan sitä hahmoa, se pystyy kehittymään eteenpäin. Niin sulle katsojana tulee paljon enemmän sellainen, niin kuin, että sä opit tuntemaan sitä hahmoa. Ja siis tavallaan ei sen tarvii välttämättä niin kuin kehittyäkään. Sä tiedät, miten se hahmo ajattelee, tiedät, miten se käyttäytyy. Niin siinä tulee ihan erilainen sellainen niin kuin side siihen kuin johonkin elokuvaan, ainakin itsellä. Ja
tässä kun just puhuttiin tästä monista tuotantokausista, niin mä oon vähän sellainen, että jos mä pidän jostain asiasta, niin mä en voi saada sitä tarpeeksi. Eli siis TV-sarjat on siinä mielessä loistavat, eli jos sä opit jostain TV-sarjasta pitämään, niin sä voit, jos se on suosittu TV-sarja, niin sä voit niin kun olla varma, että siitä tulee monta tuotantokautta. Ja mä oon vähän sellainen, että nimenomaan, että jos mä jostain tykkään, niin et voi saada sitä tarpeeksi, niin TV-sarjat on siinä mielessä elokuvia parempia, että sitä vaan sitä tulee ja tulee. Ja siis ihan niin kuin, ei puhuta pelkästään tuotantokausista, vaan siis niin kuin ylipäätänsä yksi tuotantokaus suunnilleen on jotain, riippuu tietysti vähän TV-sarjasta, 10 tuntia plus, niin elokuva on, olisi se vaikka niin kuin trilogia. No okei, otetaan Sormusten herran pois tästä. Otetaan vaikka Batman-trilogia, niin sekin on vaan 6 tuntia. Eli voisi sanoa, että puolet yhdestä TV-sarjakaudesta. Ja TV-sarjan kausia voi olla vaikka 8. Niin siitä, että näin nopealla matikalla tulee 16 kertaa enemmän sisältöä. Niin se on se iso juttu kans TV-sarjossa. Eli mä oon vähän se, mä en tykkää, kun asiat loppuu. Ja TV-sarja on se, että se niin kun jatkuu aika pitkään. Totta kai nekin loppuu, kuten nyt tässä kaksi ehkä kovinta sarjaa, mitä on tullut katsottua, eli Dexter ja Breaking Bad loppu nyt molemmat tässä just samaa syksynä. En tiedä, miten onnistui niin käymään, että molemmat loppu samaan aikaan. Niin se tavallaan vähän niin kuin innoitti tätä aihetta. Niin totta kai nekin loppuu joskus, mutta siinä tulee sitä sisältöä niin paljon enemmän. Ja kun tarinasta puhuttiin, niin sehän ei nimenomaan, mä en tarkoita millään tavalla, että TV-sarjassa olisi huono tarina, ei missään nimessä. Mutta se on ehkä kuitenkin vähän pienemmässä roolissa. Ja siis tarinaa kuitenkin, kun siinä on monta tuotantokautta, niin sä pystyt, tai siis nekee niin kuin, kerrot toisessa, sanotaan vaikka toisessa tuotantokaudessa joku asia, sitten se palaa vaikka 4. tuotantokaudessa. Ja siis se on niin kuin yksi asia, mistä mä tykkään todella paljon. Ja se toimii myös peleissä, siis pelisarjoissa nimenomaan. Otetaan vaikka niin kuin Mass Effect, joka nyt on meidän sen suosikki pelisarja, ja se sopii hyvin tähän esimerkkinä, koska se on trilogia. Niin otetaan asioita edellisestä pelistä, tuodaan niitä seuraavaan osaan. Niin siinä tulee joku sellainen tunne, että hei, tää on niin kuin jotain, se niin kuin tavallaan pelintekijät, tässä tapauksessa puhutaan Mass Effectistä, niin se tavallaan niin kuin palkitsee niitä pelisarjan faneja tuomalla niitä vanhoja asioita, jotka se tietää. Siis totta kai, siis jos on joku vitsi, jossa sun pitää tietää joku asia, että sä ymmärrät sen, niin se saattaa olla paljon hauskempi sen takia. Niin se kun ihminen tuntee tietävänsä jotain, mitä muut ei tiedä, niin siinä tulee ihan sellainen oma erityinen fiiliksensä. Ja sitten jos mennään tavallaan vähän niin kuin, tuossa nyt oli lähdetä niin kuin elokuvat ja TV-sarjat keskenään, niin sitten jos mennään niin kuin TV-sarjat ja pelit, niin TV-sarjassa nyt ei ole mitään pelottavaa, se on tavallaan ensimmäinen, niin tällä hetkellä vielä mun mielestä TV-sarjat hakkaa pelit käytännössä niin kuin aina. Eli niissä on vaan yksinkertaisesti paremmin kirjoitetut hahmot, paremmin kirjoitettu tarinakin, vaikka se ei mulle niin välttämättä ole yhtä tärkeä kuin ne hahmot. Niin tällä hetkellä vielä TV-sarjat on mulle ykkönen, pelit on kakkonen. Mutta siitä huolimatta mä näen peleissä paljon potentiaalia, että ne pystyy nousemaan ihan sen pelkän interaktiivisuuden takia TV-sarjan ohi. Otetaan vaikka niin kuin The Walking Dead. Eli mä seuraan Walking Dead TV-sarjaa. Mun mielestä se on ehkä ylihypitetyin sarja tällä hetkellä. Mä seuraan periaatteessa vaan niin kuin heittomerkeissä hyviä sarjoja. Totta kai eikä nyt kukaan kato omasta mielestä huonoja sarjoja, mutta siis sarjoista, joita mä seuraan, The Walking Dead on ehkä huonoin. Mutta The Walking Dead peli taas on ihan loistava.
Ja siinä nimenomaan tulee se esille, se interaktiivisuus, kun sä oot sinä, joka teet niitä päätöksiä siinä pelissä, ja ne vaikuttaa siihen, ihmiset reagoi siihen, ihan niin kuin oikeassa elämässä. Niin se tavallaan tuo siihen niin paljon lisää, siihen uppoutuu ihan eri tavalla. Eli peleillä on se potentiaali, kun saadaan hahmot, tarina tarpeeksi korkealle tasolle. Sen ei välttämättä tarvitse olla ihan TV-sarjan tasoa, mutta nyt se ei ole vielä, niin kuin, siinä on aika paljon kuitenkin vielä välimatkaa mun mielestä. Että Walking Dead oli mun mielestä niin kuin ensimmäisiä siinä, jotka onnistui niin kuin hahmojen ja niiden, nimenomaan niiden välisen. Niin kuin, se oli hyvin jossain peliarvostelussa tehty, että Walking Dead, vaikka se tavallaan voisi ajatella, kun se on point and click-peli, että se on tavallaan niin kuin seikkailupeli, jossa taas keskitytään pusleihin, niin siinä nimenomaan oli, että pelin ongelmat ei ole niin kuin pusleja, tai ne on niin kuin tavaroiden välillä, vaan ne on ihmisten välillä. Ja se mua nimenomaan siinä kiehto. Tällä hetkellä vielä TV-sarjat hakkaa aika pahasti, mutta mä uskon ja toivon, että pelit kyllä nousee sille tasolle vielä. Ja tosiaan varmaan sitten aika moni tulee kommenteissa kysymässä, mitä sarjoja seuraat. Mä oon omalle pelikanavallani tehnyt siitä videon viime vuoden puolella, taisi kyllä olla top 5, olikohan komedia ja TV, tai draamasarjat. Ja se hyvä puoli on TV-sarjassa myös. Siis mä ainakin ymmärtänyt, mitä mulla on sanonut, tai siis mitä ihmiset on puhunut, että moni tykkää katsoa TV-sarjoja pelkästään silleen, että ne ostaa sitten tuotantokauden boksina ja katsoo sen niin kuin monta jaksoa putkeen. Mä itse tavallaan tykkään siitä. No tää myös niin kuin tavallaan sopii myös vertaukseen elokuviin ja näin päin pois. Että se tavallaan se tulee vuoden sykleissä, sä tiedät, syksyllä alkaa Dexter vaikka. No ei tule enää. Mutta niin sä tiedät tavallaan, koska se aina alkaa. Ja sulla on tavallaan se odotus. Sieltä tulee pikkasen traileria, tulee, sä tiedät milloin ne alkaa tulemaan. Siinä se niinku nostattaa hyppi. Siis jotain, jos amerikkalaiset osaa tehdä. Siis totta kai, niin. Mutta siis trailerit. Siis mä tykkään siitä, että mä saan niinku hypetyttää itseäni. Se ei ole mikään sana, mutta nyt se on. Niinku hypetyttää itseäni, että hei, nyt se taas alkaa mun suosikki TV-sarja, jes. Että siinä on tavallaan sellainen kuin aina varma odotus, että se alkaa sieltä. Niin mä tykkään siitä. Ja pystyy tavallaan olla niin kuin monta vuotta siinä mukana, että hei, mä fanitan tätä TV-sarjaa. Et sit taas toisaalta niin kuin The Wire, osoitan boksiani tuolla, niin viime vuonna keväällä aloitin katsomaan ja lopetin viimeisen tuotantokauden, katoin tämän vuoden keväällä. Se vähän siinä unohtu yhdessä välissä. Niin siis ihan loistava TV-sarja, ehdottomasti mun top 5 parhaat TV-sarjat, mutta siihen ei tavallaan, kun sä katot sen tolleen boksilta, niin mulle henkilökohtaisesti siihen ei tule sellaista niinku tunnesidettä. Kuten taas, nyt mä katsoin vahingossa, pitäisi aina muistaa katsoa tuota kameraa eikä näyttö. Niin siihen ei tule samanlaista tunnesidettä kuin esimerkiksi, otetaan vaikka se Dexter, joka on ehkä meidänkään sen suosikki TV-sarja. Niin siihen ei tule sellaista tunnesidettä. Mä Dexteria aloin seuraamaan nelostuotantokaudelta, joka on ehkä paras siitä sarjasta. Niin siihen kuitenkin 8 kautta, eli mä kerkesin mitä 5 tuotannon kautta seuraamaan niin kun aina joka vuosi, niin siihen tavallaan aina tuli se tunne, se, niin kun sä oot 5 vuotta jonkun sarjan fani, The Wirea sä oot ollut nyt niin kun 1,5 vuotta, ja sä oot tavallaan niin kun kerinyt sen siinä välissä katsomaan, niin siihen ei tule samaa, joten mä oon ehkä enemmän kuitenkin sellainen, että mä tykkään katsoa TV-sarjoja silleen niin kun kun ne tulee. Mutta sitten taas toisaalta nimenomaan The Wire esim. Niin se on taas loistava sitten tolleen omistaa toi boksi, katsoa omaan tahtiinsa niin monta jaksoa. Jos tekee mieli katsoa 4 jaksoa putkeen, sä katsot 4 jaksoa putkeen. Eli siinä tavallaan on sellainen niin kuin mahdollisuus. Ja mä tykkään tavallaan niin kuin molemmista tyyleistä. Ja nyt CD-onilla oli hetken aikaa ale, että kaikki leffat ja TV-sarjat lähti puoleen hintaan, niin mä sitten ostin vaikka mitä. Ja yksi, jonka mä ostin, oli Oz,
jota mä en oo kattonut. Se on aina pikkasen riski ostaa kaikki kaudet sisältävä boksi jostain TV-sarjasta, jota sä et oo kattonut. Mutta mä olin kuullut siitä niin paljon hyvää ja mua tollain vankilamaailma kiehtoo todella paljon, niin mä tiesin, että se todennäköisesti mulle sopiva on. En ole katsoa vasta kuin 3 jaksoa, mutta erittäin mielenkiintoiselta vaikuttaa. Ja HBO nyt, tekeekö HBO huonoja TV-sarjoja? Siihen voi pistää kans kommentteja, jos joku löytyy huono. Mutta joo. En mä tiedä, onko tässä, tää oli vähän tällä tavalla, mä en tiedä, oliks mulla edes tarpeeksi tästä niin kun asiaa lähteä tätä tekemään. Mä ajattelin tehdä tällä pieni vähän kevyempi vlogaatus tähän. Ja tosiaan nyt TV-sarjat loppu ja jatku siellä Dexter ja Breaking Bad, kuten sanoin, niin loppu. Mutta taas aika moni sarja jatku, varsinkin niin kun komediasarjoista, mitä seuraan, niin jatkuu. Ja sitten tosiaan tuossa olisi tätä uusia katsottavana. En itse asiassa muista monta tuotantoa, onko sitä 6 vai jotain sitä luokkaa. Eli katsottavaa kyllä taas riittää, mutta siinä vähän omia ajatuksia siitä, että minkä takia TV-sarjat hakkaa elokuvat ja pelit. Ainakin vielä. Mutta joo, ei siinä muuta. Pistäkää taas likeä ja kommenttia ehdottomasti tulemaan, jos jotain kommentoitavan aihetta olisi, ja kertokaa ihmeessä kavereille kanavasta, niin saataisiin tämä vlogikanavakin tästä pikkuhiljaa päräytettyä käyntiin kunnolla. Niin se ei mua tosiaan haittaa ollenkaan, että on vähän tilaajia aluksi. Se on tavallaan vaikka kuitenkin vlogeja on tehnyt, niin tämä on kuitenkin, kun se on pelkästään vlogeja, niin siinä on tavallaan sellainen oma juttuunsa niin kuin oppia näitä niin kuin ammattimaisesti tekemään. Niin mua ei haittaa, että tilaajan aluksi vähän, niin saa sitten tavallaan vähän niin kuin rauhassa treenata tätä hommaa. Mut joo, ei siinä muuta. Kiitokset vaan kaikille, jotka jaksoitte katsoa videota, ja ei siinäkään muuta. Me nähdään seuraavassa videossa, katsotaan mitä keksitään seuraavalle kerran. Mut se on meikä se poistaa. Morjens!